vihdoin postissa mun ensimmäisen live-boxin. Mie on pitkään katsellut, pitkään jo aikonut tilata sen itselleni, mutta nyt mie sain sen vasta aikaiseksi ja eilen sitten kolahti tuo lappu luukusta ja sitten tänään vasta pääsin hakemaan sen postista. Että availlaan yhdessä ja toivotan, että täällä on kaikkein kivaa. Mulla on ihan, mä en oikeastaan tiedä mitä minä otan. Tää oli aika pieni, tai siis luulin, että tämä olisi vähän isompi. Mutta koolla ei yleensä ole väliä, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Oi! Tässä kuussa on näköjään pinkkiä. Eipä siellä näy kunnolla tuollaista ihanan vauvan pinkkiä, mitä se nyt on. Oi, jännittää ihan sikana. Täällä on aina tämmönen lippulappu ja pinkkiä paperia. Luettapas mikä täällä lukee. Silkkisen sileänä kesää kohti. Ihanaa, kevätaurinko alkaa jo paistella kauniisti ja on tullut aika valmistautua kesän tuloon. Kokosimme huhtikuun liveboxiin tuotteita, joiden avulla olet valmis ottamaan kesän vastaan ja osallistumaan alkukesän juhliin. Boksista löytyvillä tuotteilla hoidat kasvot ja vartalon hetkessä silkinsileiksi, lakkaat kyntesi kauniiksi ja Iperon tarjoamalla yllätystuotteella levität meikin tasaisesti. Kun kaikki on valmista, voit huoletta rehkien läpi kuumimmankin yön. Kiitos raikkaan uutuustuotteen. Hilpeää huhtikuuta toivottellen Sanna, Eija, Emilia ja Sofia Livebox-tiimi. PS. Toukokuussa juhlitaan äitiä. Muista silloin hyödyntää Liveboxin lahjatilaus, sillä jokainen äiti on Liveboxin arvoinen. Ui, jännittää. Apua. Nämä on tosi nätisti pakattuja. En nyt ajatellut, että ne... Siis me kahtonut videoita, mutta en nyt ajatellut, että ne on näin nättiä. Täällä on vielä tämmönen sineettikki, joka on minun mielestä ihan tosi nätiä. Niin, en halua rikkoa tätä, kun tää on niin hieno. Aha. Tältä näyttää koko paketti. Siellä on vaikka mitään. Jaha, katsotaan. Otetaan nyt ensimmäisenä vaikka tämä Iperon yllärilahja. Täälläpä ei siitä mitään luekaan. Tätä ei varmaan saa. Ei. Mut siis meikkisieniä. Mie on nyt opetellut meikkaamaan noilla siveltimillä. En oo meikkisieniä käyttänyt pitkään aikaa. Tää on ihan jännä, että ne on tämmöisessä kotelossa. En oo... Joo. Ihan normaalia meikkisieniä ja kotelossa. Jaa. No, ehkä niitä tulee käytetty. En tiedä. Joo. Ei ehkä oo semmonen minun juttu, mutta no... Annetaan vaikka äitille, jos ei tule ite käytetty. Tää äiti käyttää noita meikkisieniä. Sitten on Doven tämmönen deodorantti. Näitäkin minä olen sanonut, että me en enää käytä, kun me sen suolan kekkasin, niin on jäänyt kaikki deodorantit käyttämättä. Mutta siis Dove Talk Soft. Dove Talk Soft Roll-on antiperspirantti sisältää muiden Dove antiperspiranttien tavoin 1/4 kosteusvoidetta, minkä ansiosta se hoitaa iholla tehokkuudesta tinkimättä. Antiperspirantti tarjoaa pehmeät ja kuivat kainalot ja siinä on hienovarainen ja naisellinen tuoksu. Saatavina hyvin varustelluista tavarataloista ja päivittäistavarakaupoista. OVH 2,50 € 50 ml ja tämä on täyskokoinen. Ja no joo. On tää raikas, mutta minä olen enemmän käyttänyt niitä voidemaisia semmosia niinku deostikkijuttuja. Kyllä tämä varmaan käyttöön menee, mutta minä olen nyt käyttänyt sitä suola, sitä palasta, mikä se on, semmonen vuorikidesuolapala. Niin saapi nähdä, korvaako tämä sen, vähän epäile, mutta niin. En tiedä tästä tuoksustakaan. Ehkä aavistuksen semmonen niinku kukkamainen, niin se ei ole semmonen minun lempparituoksu, mutta joo, ehkä tää on ihan hyvä. Pitää kokeilla ja testata ja niin. Sitten on, oi, Essien lakka. Tämmönen. Elikkä pinkkiä. Tää on oikeastaan tämmönen vähän helakan, tämmönen
haaleapinkki. Eli Essie Sugar Daddy kynsilakka. Essien Sugar Daddy on yksi täydellisistä Essien pinkeistä kynsilakkasävyistä ja klassikko jo syntyessään. Hemmottele itseäsi tällä pinkillä lakalla ja lähde ulos tyylillä. My Sugar Daddy always treats me right. Ihana englanti. Ai että tykkään. Saatavana hyvin varustelluista tavarataloista ja päivittäistavaramyymälöistä. OVH 13,90 ja 13,5 milli. Eli tämä on 13,5 milli. Tämä on 5 millin pullo, mutta minun mielestä tämä on kyllä ihan täyskokoinen. Mä oon vähän urpo näitten kanssa, mutta siis tämä on minun mielestä ihan täysikokoinen kynsilakka. En tiedä. Niin. Ja väriltään se on tommonen tosi hailakan pinkki. Ihan varmaan kiva, ehkä. Mulla on nyt kynsilakkaa, niin mielen tätä rupea kokeilemaan, mutta mulla ei ole yhtä Essien lakkaa. Ihan mun mielestä nämä on tosi kalliita, mutta päästään vähän testaamaan, että miten nämä toimii sitten. Onko nämä niin hyviä kuin kehuttaa, mutta toivottavasti. Tää on ihan kiva. Ihan kiva värinen ehkä. Semmonen kesäinen ja raikas ja tyttömäinen. Sugar Daddy on kyllä vähän erikoinen nimi. Mutta tää on varmaan ihan mukava kesällä. Täällä on sitten vaikka tämä. Elikkä RFSU. Tämmönen. Näkyykö sillä mitään? Private Area, Nice and Cool. Kumpihan tämä näistä on? Tämä on varmaan tämä ylempi. Eikö tuossa? Hölmö. RFSU Nice and Cool Intim After Shave. Keeliä sivellään iholle ihokarvan poiston jälkeen. Yrttejä ja alkoholia sisältävä keeli viilentää ja imeytyy nopeasti ja auttaa ihoa palautumaan. Ehkäisee punaisten pilkkujen muodostumista, mieto tuoksu, hellävarainen iholle, saatavana muun muassa hyvin varustelluista päivittäistavarakaupoista ja apteekeista. OVH 5,90 ja 50 milli. Tämä on 10 millin puteli ja eli näytekoko. Näytekoko ja tommonen, no, ihan kiva värinen ainakin. No, raikasta ainakin. Haisee vähän alkoholilta. Tai semmoiselta vähän ehkä joku. Joo. Ehkä vähän semmonen itikkamyrkky. En ole näitä ikinä käyttänyt. En tiedä mitenkä toimii. En rupea näyttämään miten se toimii, mutta joo, ehkä bikinirajoille ja tämmöisille saattaa olla ihan hyvä. Joo, ehkä testaillaan. Katsotaan ainakin. Ja sitten toinen samaiselta merkiltä. Easy Shave. Easy Shavin Intim Shaving Gel. Ihoa pehmittävä ja luistoa lisäävä geeli sopii muun muassa Liveboxiin pakatulla Smooth Shaving höylällä tapahtuvaan ihokarvojen ajoon intiimialueelta tai koko vartalolta. Geeli on läpikuultavaa ja vaahtoamatonta, joten näet helposti mistä ajat. Sisältää hoitavia yrttejä, mieto tuoksu, hellävarainen iholle. Saatavana muun muassa hyvin varustelluista päivittäistavaramyymälöistä ja apteekeista. OVH 5,60 ja 200 milli. Tämä on 20 millin puteli. Elikkä näytekoko. Näitä en ole edelleenkään käyttänyt yhtään. Tää ei oikeastaan tuoksu miltään. Tai sitten mulla on nokka niin tukossa. Mutta en ole tosissaan käyttänyt ikinä tämmösiä geelejä. Saattaa olla ihan hyvä. Pitää kokeilla. En osaa sanoa näistä mitään, kun en ole käyttänyt, mutta toivottavasti, että ne on ihan hyviä. Sitten siellä olikin höylä. Elikkä ihan normaali höylä. Mulla on itse asiassa oma höylä niin huonossa kunnossa jo, että oli aika jo ostaa uusi. Eli tämä tuli ihan tarpeeseen. Mistä mä saa auki? Minkälainen tämä on? Tää on itse asiassa aika hyvä mallinen. Tämmönen ihan normaali kolmeteräinen.
Tuossa on varmaan sormet auki. Täälläpä ei sitä lukenutkaan mitään, mutta tuossa puketissa luki, että 3 ajoterää varmistavat parhaan tuloksen. Joustava ja ergonominen muotoilu tekee seivaamisesta helppoa ja nopeaa. Käytä aina terävää intiimiseivaukseen soveltuvaa höylää ja muista varovaisuus. Käytä apuna peiliä, jos haluat poistaa kaiken karvoituksen intiimialueelta tai haluat tehdä tarkkoja rajauksia. Puhdista terät seivauksen aikana, jotta terien väliin kertyvä seivauskeeli kautta voide ei haittaa ihoa. Vaihda tylsä höylä aina uuteen. No joo, tämä tulee sitten tarpeeseen, koska tuo vanha höylä on niin tylsä. Joo, tää on aika hepposen tuntunen. Tämmönen aika ohkainen tämä varsi, niin no, eipä sitä hirveän kovalla käillä uskallakaan, mutta tuntuu jotenkin vähän hepposelta ja tälleen, mutta ihan hyvä. Eipä tarvitse kaupasta hakea uutta, kun tuli kerta postissa. Sitten tää oli oikeastaan nätimmän näköinen paketti. Eli Lumene Lab. Tämmönen. Katsotaan mitä tämä on. Lumene Lab. Hydra Smooth 24H silottava kosteusvoide. Uudet Lumene Lab Hydra Smooth -tuotteet on suunniteltu naisille, joille ihonhoitotuotteiden tärkein valintakriteeri on välitön ja pitkäkestoinen kosteutus. Silottava kosteusvoiden sisältämä suomalainen mustaherukka ja Hydra Texturizer yhdiste kosteuttavat ihoa välittömästi ja pitkäkestoisesti sekä auttavat säilyttämään ihon luonnollisen suojakerroksen. Voiteen koostumus silottaa ja pehmentää ihoa sekä ylläpitää sen nuorekkuutta. Voide sopii kaikenikäisille naisille ja myös herkälle iholle. Sarjasta löytyy kosteusvoiteet normaalille, kuivalle ja normaalille, sekaiholle sekä silmänympärysvoide. Saatavina vain apteekeista. OVH 18,90 ja 40 ml. Eli tää on täyskokoinen. Aika kallis. Tai ainakaan itse en lähtisi heti ekana tämmöstä ostamaan. On vähän semmonen edullisen kosmetiikan ja tämmösen osaaja. Mutta joo, tää on varmaan ihan kiva. Tää on ainakin hirveän nätti tää paketti. Ja tää on tämmönen pinkki tältä sisältäkin. Oi. Joo. Ja tämmönen on tämä paketti, tuubi. Ihan tosi nätin värinen. Katsotaan. Minkälaistähän tämä on? Oi, tämä on ihan tämmöstä valkoista. Eli ihan niinku normaalin kosteusvoitteen väristä. En tiedä löydänkö me tästä kyllä mitään mustaherukkaa. No en kyllä. Tää on tämmönen raikas, just semmonen mikä eikä nennä. Onneksi, mutta en tiedä, ei tästä kyllä löydy mitään mustaherukkaa. No, en tiedä. Ehkä aavistus, mutta joo, ehkä. Välittömästi ja pitkäkestoisesti kosteuttava voide silottaa ja pehmentää ihoa sekä ylläpitää sen nuorekkuutta. Nopeasti imeytyvä koostumus auttaa ylläpitämään ihon luonnollista suojakerrosta. Levitä aamuisin puhtaalle kasvojen ja kaulan iholle. Oi, mulla onkin itse asiassa kosteusvoide lopussa. Justiinsa kahtelin sitä kaupasta, mutta onneksi en ostanut, koska se tulikin nyt tässä. Mutta en mie tästä löyä mitään. Ehkä aavistus jotain musta herukkaista, mutta tää on tosi hyvän tuoksunen. Ihan tykkään kyllä tosi paljon ja tää tuntuu tosi pehmeältä. Ihan semmoiselta silottavalta. Jospa sillä sais nuoren ihon aikaiseksi. Tää saattaisi olla meikin allakin ihan hyvä. Joo, tästä mie tykkään. Tää oli tämän paketin kyllä pelastus. Ihan, joo, tosi hyvä. Ja varmaan sain törsyttyä tänne korkkiin koko pullin. Ihan hirmu hyvä. Tykkään. Tulee varmasti käyttöön. Joo. Mä en tiedä mitä tästä sanoa. Tää on tosi kiva. Ihanan värinen ja tosi hyvän tuoksunen. Varmasti tulee käyttöön ja meikin alla kokeilen heti huomenna. Joo. Siinäpä ne oli. Siinä oli kaikki. Lemppareita tästä paketista ehkä oli, tai olikin tämä Lumenen voide. Se oli ihan niinku parhaimpia näistä ja sitten tietenkin kun tykkää kynsilakoista hirveästi, niin Essie-lakka tulee varmasti käyttöön. Tää on ihan hirmu kiva värinen ja mulla ei tosissaan niitä oo yhtään, niin pääsee testailemaan vähän, että onko ne niin hyviä kuin mitä on sanottu. Sitten semmosia
No oikeastaan no muut oli vähän semmonen pettymys. Tai siis olisin oottanut, että siellä olisi ollut vähän enemmän jotain kivaa, mutta leikkisienet menee varmaan äitille, luulisin. Äiti käyttää niitä, niin saan paha ilostettua sitä vähän se. Sitten deodorantista en tiedä. Me on vähän nyt niinku vähän silleen, että en varmaan tule käyttämään. Katsotaan. Sitten höylä tulee käyttöön. Se on ihan hyvä, koska sitä ei enää voi käyttää sitä edellistä. Ja sitten nämä pikkuputelit, niin lähden innolla testaamaan, koska mulla ei tämmösiä ikinä ollut. Niin, toivottavasti näillä tekee jotain. Muuten olin kyllä ihan tyytyväinen. Vähän erilainen laatikko loota mitä ootin. Oisin ottanut enemmän ehkä meikkejä, joita ei ollut kyllä kuin kynsilakka, mutta laskettaako sitä meikiksi. Tykkäsin silleen, kivan värinen, semmonen tyttömäinen juttu, mutta oisin ottanut vähän erilaista ehkä. Mut kostusvodi ja höylä ja kynsilakkoja ja kaikki tämmöset niin tulee tarpeeseen, että niitä ei ollut. Kynsilakkoja on tosi paljon, mutta siis ihan kiva, että niitä saa lisää. Joo. Ootellaan ensi kuuta, silloin äitienpäivä. Pitää kahtia, jos äitille vaikka tilaisikin lahjaksi tommosen ja en oikein tiedä mitä mieltä. Ootin ehkä vähän enemmän, mut joo. Toivottavasti, että ensi kuussa tulee meikkejä ja jotta ihan puistusjuttuja, niitä olisi kiva saada ja jotta tuoksuja ja semmosia, että niin, saa nähdä mitä sitten tulee. Ja laittakaa mulle kommenttia tulemaan, että onko teillä ollut erilaisia paketteja. Joillekin saattaa lähteä eri tuotteita, tai siis siis eri vaikka meikkivoitteessa eri sävyjä, mutta kun meikkivoitteita ei ollut nyt, niin onko teidän paketit eronnut millä tavalla tuosta minun paketista ja mitä mieltä olitte? Mie ehkä itse odotin vähän enemmän mitä sain, mutta jatkan kyllä tilausta ja oottelen innolla ensi kuun pakettia. Niin. Kaikki on ihan testaamisen arvoisia, mutta vähän semmosia, mitä en ehkä itse ostasi. Ja mie kiitän taas kaikkia katsomisesta ja hirmuisen ihanaa päivän jatkoa kaikille ja nähdään taas seuraavalla videolla ja niin, vaihdellaan kuulumisia ja kertokaa mulle omia mielipiteitänne tuosta lootasta ja nähdään. Moi moi!